mä olen Kati ja puhun suomea vähän. Hyvä. Niin. Jutellaan suomeksi. Niin, vähän. Okei. Miksi puhut suomea? Mun ystävä on suomalainen. Okei. Ja mä katson suomalainen sarja joka päivä. I think you are crazy because it's the craziest language in the world. And, you know. Niin on. Tiedätkö Pasila-sarjan? Joo, mä en hirveästi tykkää siinä. Mä tiedän Pasila-sarjan. Okay, hyvä. You speak actually really well, you pronounce really well. Kiitos. It's not the easiest thing, I think it's the hardest after Chinese or something. niin. Nice. So mä haluan haastatella sulla suomeksi nyt. Go ahead. Okei. Kiitos. Sanot, että Out of Style on sun paras albumi. Miksi? Kirkkaasti. Should I answer in Finnish? Niin. Okei. Se on niiden bändilevy ja sitten meillä ei ehkä ollut kuitenkaan enää nyt niinku paineita eikä muuta. Et tehtiin vaan musiikkia ja se tulee ehkä eniten sydämestä. Ja miten sä päädyt muusikkoon? Opiskeletko musiikkaa vai teetkö jotain ihan muuta? Mä en ole koskaan opiskellut oikeastaan mitään. Mä rupesin vaan soittamaan heti kitaraa. Varmaan mä oon siksi muusikko, tai mä en ole muusikko, vaan artisti, mutta mä oon siksi muusikko, että mä en osaa tehdä mitään muuta. Ja miten sun... Oh, sorry. I was prepared that the whole group is there. Now I have a big problem with Sula. Don't worry, I can answer for the other guys as well. Okay, cool. So, miten sun suunniteltiin... Oh, no, I shouldn't say this. No, but you know... Dirty words sorry. in Finnish. That's yeah, it's also on my shirt. Oi. Niin. Miten sun suunnitelmia ja unelmia Tulevaisuudessa. Niin, kiitos. Just nyt me ollaan rundilla koko vuosi. Soitetaan ehkä joku 100 keikkaa, 150 keikkaa. 20 maata mun mielestä on siinä eri puolilla Eurooppaa ja vähän lomaillaan välillä ja tehdään uutta musiikkia hiljalleen. Cool. Niin, paljon kiitoksia. Kiitos. Ja oikein hyvä konserttimatka. Samoin, kiitos.